piirissä. Todellakin juuri näitä perussuomalaisten ja keskustan vahvoja vaalipiirejä. Joku voi myös laskea korrelaatiota pakkasasteisiin, mutta taisi olla ensimmäiselläkin kierroksella varsin kylmää. Ja täältä pakkasista mennäänkin sitten hetkeksi etelän lämpöön. Moni pakenee osaksi talvea Espanjaan ja äänestäminen ei siellä hirmuisesti ole innostanut, mutta Fuengiroolassa on silti vaali-illan huumaa. Täällä Fuengiroolassa asuu 30 000 suomalaista ja osa heistä on kerääntynyt tänne ravintola Kukkoon tänä iltana. Täällä siis voi kerätä paljon ääniä ja sekä Stubb että Haavisto on käynyt täällä nimenomaisessa ravintolassa kampanjoimassa. Nämä vaalit tuntuvat kyllä innostavan ihmisiä. Mikä täällä on nyt tunnelma? No meillä on täällä hyvä tunnelma. Me ollaan saatu huippupresidenttiä, jolla on itsellä myös ulkosuomalaista taustaa ja siten varmasti osaa ottaa huomioon Suomen aseman yhtenä globaalina tekijänä niin suuressa maailmassa, eurooppalaisena valtiona. Arvaan, että sullakaan ei ollut mitään vaikeuksia löytää ehdokasta, vai? Ei, kyllä se oli alusta saakka selvä ja mun mielestä se oli hieno tämä tulos, että Suomi ei ole punainen eikä vihreä, vaan sinivalkoinen, että siitä kannattaa olla kaikkien ylpeä. Mutta hyvän vastuksen Haavisto antoi, mutta parempi voitti. Eli mikä sai tekemään juuri tämän päätöksen? No kyllä se, niin kuin tässä paljon puhutaan, että onko se henkilövalinta, mutta kyllä ainakin mulla, mä menin puoluekantaa edellä ja sitten kun vielä löytyi hyvä mies sieltä takana, niin mikä sen parempaa. Ja nyt saatiin todella mahtava presidenttipariskunta myöskin edustaa Suomea tuolla ulkomailla. Mikä ratkaisi sun kannan? No aika lailla samoilla, että samoja arvoja kuin Stubb niin jaan ja tietysti puoluekanta on ehdottomasti loistava. Ja molemmat täytyy sanoa, että kun me ollaan saatu nauttia molempien presidenttiehdokkaiden vierailu täällä ja molemmat teki hyvän vaikutuksen ja kilpailu oli loistava, mutta olemme hyvin onnellisia siitä, että Stubb on meidän maamme isä nyt. Täällä tuntuu olevan kaikki aika samaa mieltä teidän kanssa. Täällä on champagnepulloja, boksautelluja. Ja champagne taitaa olla kaavaa. Kaavaa tietysti, kun Espanjassa ollaan. Millä mielellä te nyt jatkatte illanviettoa, kun teidän ehdokas on voittanut? No ihan sillä, millä yrittäjän pitää, eli ajoissa nukkumaan ja huomenna hommiin, että pidetään Suomi iskussa. Joo, juhlat oli tässä. Kiva ilta kaiken kaikkiaan, mutta paluu arkeen. Että sääliksi käy niitä tulevan presidentin turvamiehiä, että pitää olla aika hyväkuntoisia kavereita, että pysyy Aleksin perässä. Kiitoksia teille ja hyvää iltaa. Kiitos samoin. Ja keskusteluja.